Ensimmäinen haastattelu sitten ilmeisesti valmiina. Meillä on Tuomo Robo Ketterästä. Ensin onneksi olkoon 3 pistettä hienon pelin jälkeen. Ensimmäinen erä teiltä pistetti aikamoisen mankelin käyntiin tuonne kokkolalaisten päätyyn. Toinen erä Hermes pääsi vähän pelissä mukaan ja kolmas erä ehkä sitten jopa vähän Hermeksen erä. Niin miten sä näet tuon 60 minuuttissa? No se oli aika hyvin pistetty paketti, että oltiin samassa pelissä. Meillä on ollut vähän ihkeitä startteja ja siitä aika paljon palaverattiin tuossa viikolla. Ihan niin kuin pelaajisto keskenään ja sitten vähän kapteeniston kanssa tuossa. Ja tiedettiin, että täällä on erittäin hyvin aloittanut kotijoukkojen vastassa. Ja meillä ollaan aamulla vasta lähdetty liikenteeseen ja tullut tuosta Suomen poikki tänne länsirannikolle. Niin tiedettiin, painotettiin, että haaste tulee olemaan kova sen alusuhteen ja tosi tyytyväinen siitä intensiteetistä, millä tultiin siihen ekaan erään. Siinä tietysti tulos jäi vielä vähän laahaamaan tuon meidän ihan niin kuin ykkös-kakkosalueen toiminnan suhteen. Ja sitten toiseen erään saatiin vielä Liuksialan, tai etenkin hyvä se Liuksialan maali, niin hyvä esimerkkiä eteen siitä, että mitä se kiekottomilta pelaajilta ne maalit ja tukitoimet on, kun sinne mennään. Joo, jos ajatellaan semmoinen mielenkiintoinen huomio, minkä itse tein, että tosiaan te pystytte pitämään pitkiä jaksoja, Hermes joutui puolustamaan, varsinkin aika vajavaisella puolustuspakallaan tänään ja vajavaisella joukkoilla joutuvat paljon roikkumaan perässä. Niin mutta mikä siinä sitten oli, että Hermes nimenomaan pystyi siinä lopussa parantamaan, vähän niin kuin teillä on ruvennut jalka painamaan, kun periaatteessa eikö sen pitäisi mennä just toisinpäin, jos te olette pannut ne juokseen 2 erää? Niin, nämä on. En usko, että kyse on fysiikasta, eiköhän se ole enemmän näitä psyykkisen puolen juttuja, että tuu tuohon 3. erään täällä vieras askissa maalin johtoasemassa ja sitten ei ole missään nimessä tarkoitus passivoitua tuossa noin, mutta totta kai ne valinnat sitten tulee alitajuisesti vähän puolustus ensin ja sitten se meidän ehkä se vyöryttely tuossa noin, niin se vähän kärsi, mutta sitten oli hienoa, että saatiin kuitenkin palkinto tuohon loppuun vielä, vaikka kaveri siihen tasoihin pääsikin, niin päästiin kuittaa sitten kuitenkin bonsa ylös takaisin sen takaiskun jälkeen nopeasti. Niin hieno, on erittäin tyytyväinen kyllä tästä, arvokas voitto meille. Kyllä, vielä tähän loppuun. Te aloitatte kauden tosiaan parilla tappiolla ja sen jälkeen kukaan ei ole enää pistettä teiltä saanutkaan, niin mitä sä sanoisit, mitä sä näet nyt teidän lähitulevaisuuden tässä? Mitä pitää nyt ruveta sitten kehittämään, mihin asioihin kiinnittää huomiota? No ei, tässä nyt pakataan kempsot ja matka jatkuu kohti pohjoista, et ei tässä nyt varmaan niinku sen ihmeemmistä hienouksista ole kyse, että kyllä varmasti toi sama mihin lähdetään rakentamaan huomista, niin on toi intensiteetti ja meillä hienoja muistoja tuosta viime keväästä tuolta Lappi-areenalta, niin uskon, että hirveästi ei tollaisia syttyjä tarvitse hakea, kun sinne huomenna mennään. Se on juuri näin. Kiitoksia sinulle oikein paljon, vielä onnittelut 3 pisteestä. Turvallista matkaa. Jep, kiitos paljon. Alhaalla valmiina haastatteluun. Ketterä ensimmäisessä erässä todella hyvä. Toisessa erässä pääsitte paremmin peliin mukaan. Kolmannessa mielestäni ihan teidän erä. Tänään 0 pistettä. Mitä sä näet ton? Kuinka tuohon lopputulokseen päädyttiin? No tietysti vastustaja on laadukas. Siellä on hyökkäys tänä huippuyksilöitä tähän sarjaan, että tiedettiin, että tulee olemaan kova kamppailu ja kyllä me kuitenkin puolustettiin viisikkona koko peli hyvin, että siitä pitää olla niin kuin ylpeä, että maalit oli vähän sitten semmoisia, mikä varmasti harmittaa koko joukkue, että miten ne tuli, että mutta kuitenkin parannettiin ja ollut repaleinen valmistautuminen kyllä. Tänäkin päivänä tuli vielä tuossa aika paljonkin muutoksia ja sitten kokoonpano on loppuviimein, mutta pitää olla ylpeä siitä, että taisteltiin ja olisi voinut kääntyä ehkä sitten toisenkin päin. Että Ketterä aloitti vahvasti, mutta me kestettiin se ja sitten tokassa erässä se vähän taas meni toisinpäin, päästiin peliin vähän paremmin kiinni, mutta Ketterä teki sitten maalit, mutta oli siinä tasainen ottelu kaiken kaikkiaan. Että tietysti Ketterällä on vahva yksilöt siellä hyökkäyksessä, että ne pystyy sitä hyökkäyspeliä pyörittämään, mutta me puolustettiin kyllä sitä keskustaa hyvin, että siihen on erittäin tyytyväinen, vaikka hävittiinkin. Teillä on aika mielenkiintoinen viikko sitten edessä. Aluksi seuraava peli vasta, oliko se nyt tiistai kesken, milloin se nyt oli? Joka tapauksessa, mutta viikolla pelittyä vastaan ja sitten lähdette ihan ulkomaan matkalle, niin miten sä sanoisit, teillä on aika repaleinen tuo jengi ja muuta vastaavaa, niin miten
ketäs sinne on odotettavissa busseja ja lentokoneeseen mukaan sitten? No kun me ei millään lentokoneella mennä. Lentokoneeseen ei odoteta ketään, mutta no joo. Eipä tässä nyt varmaan kannata puhua niistä mitään, jos on nyt kaiken näköistä sattunut ja tapahtunut, niin katsotaan ketä keskiviikkona Heinolassa pelaa ja sitten ketä pelaa viikonloppuna Latviassa ja sitten jäädään siitä Espooseen sitten 3 päiväksi, että käydään pelaamaan Vantaa ja Espoo, niin katsotaan nyt ketä sinne sitten on kokoonpanossa, mutta kyllä me muista näytettiin kuitenkin tänään se, että ei se nyt sota yksittäisiä miehiä kaipaa niin sanotusti, että kyllä meillä kuitenkin tuossa kaikki jätkät pystyy pelaamaan, että meillä on kuitenkin sillä lailla vahva toi koppi ja jätkät on harjoitellut taas viikon hyvin ja on ollut paljon hyviä juttuja, että tänään oli tulos vähän tämmöinen, mutta sitten kun katsoo tuloksen taakse, niin siellä oli kuitenkin paljon hyviäkin juttuja. Ja mielenkiintoinen tuossa, kun mainitsit, ihan pakko puuttua tuohon, kun sanoit, että jäätte Espooseen tuon ulkomaanreissun jälkeen, niin onko se tavoitteena joku tuommoinen minileiri ottaa sitten siellä etelän päässä? Aika harvinaista kuitenkin Mestiksessä, että jäädään pidemmäksi aikaa tien päälle. No joo, ei meillä paljon vaihtoehtoja, jos me Vantaalla pelataan tiistaina. Ja sunnuntaina tullaan Latviasta, niin siitä on aika turha Kokkolaan ajalla. No on se kyllä totta, joo, sunnuntainahan se, joo, aivan, olet kyllä ihan oikeassa. Että ei siinä nyt mitään sen ihmeellisempää, että kyllä se on ihan vaan matkustusfaktoja, että ei sieltä, me ei oltaisi maanantai-aamuna Latviasta Kokkolassa ja sitten lähettäisi tiistai-aamuna takaisinpäin samaan suuntaan, niin eipä siinäkään olisi mitään järkeä. Olet kyllä aivan oikeassa, mutta kivoja harvinaisuuksia tällaiset reissut varsinkin Mestiksessä. Kyllä se on hieno reissu, hyvä meille tähän alkukauteen varsinkin nuorelle jengille, niin saadaan vielä olla yhdessä ja hitsaudutaan vielä tiiviimmin tuohon, niin se on, varmasti saadaan paljon sieltä ja toivottavasti myös mahdollisimman paljon sarjapisteitä. Kyllä, kiitoksia oikein paljon tästä ja tsemppiä.